Moikka kaikille! Mä oon nyt ulkona puistossa ja mä ajattelin vähän treenata, että vaikka onkin talvi ja lämpötila on lähellä nollaa, niin se ei sitä mua jumppaamasta ulkona. Ja mulla on renkaat mukana ja Simba treenikaverina. Ja aion tehdä vähän perusrengasjuttuja, mitä mä teen yleensäkin, ja sitten vähän suoran käden rengasvoimajuttuja. Katsotaan, mitä tulee. Ja alkuverryttelyksi ihan ensimmäinen operaatio oli, että mun piti tietysti saada renkaat sinne puuhun ripustettua. Ja ensin mä yritin saada ne sellaiseen tosi korkealla olevaan puunoksaan. Ja mitä tapahtui? Se rengas jäi tietysti sinne jumiin. Ja mulla kesti varmaan puoli tuntia saada se sieltä alas, mutta tuli pahan kunnolla hikiä kunnan kiukku päälle. Niin nyt on sitten hyvä aloittaa itse treeni. Ja nyt mä vähän siirryin tollaiseen matalampaan puunoksaan. Eli eiköhän aloita. Thank you.
Toivottavasti saitte jotain hyviä vinkkejä tästä irti ja innostutte itsekin kokeilemaan vaikka viikonloppuna jotakin liikkeitä. Tsemii treeneihin! Moikka! Ja terkkuja myös Simvalta. Muistakaa ottaa joku treenikaveri mukaan. Joko ihmiskaveri tai sitten joku eläinkaveri. Moikka!